mä oon käynyt palvelutiskillä, ostin tota lihapullia ja perunamuusia. Sitten on lyöty ne tarrat siihen samaan rasiaan. Ja mä menin siihen itsepalvelukassalle ja sitten mä peitin kädellä sen toisen viivakoodin. Otin se toisen viivakoodin. Sitten mä peitin sen toisen viivakoodin ja piippasin sen. Ja sitten mä otin sitä, olin ottamassa sitä koko settiä siitä pois siitä lukijan vierestä ja otin tämän toisen käden irti, niin kuului taas pip, ja mä olin, ei perkele. Ja sit mä katsoin siihen, niin kyllä lihapullat meni kaksi kertaa. Saakeli. Ja sit mulla oli jo kaikki muut ostokset jo otettu siinä. Mä katsoin siinä lukee, niin kuin, että peru kaikki ostokset. Tai sit kutsu myyjä. Sit mä olin, en mä jossa näitä kaikkia alkaa. Jaksa, niin sit mä olin vaan, että fuck it, se on vaan 5 euroa. Pip, ja piippasin sen ja lähdin pois. Ja oli silleen, että no, sit mä sätin itteeni koko loppuun, että perkeleen, tarkamarkan miehenä, että sinne meni 5 euroa, saakeli.